Terve. Tota, jatketaan näiden tekstianalyysikirjastojen parissa. Ja tota, viime kerran puhuttiin NLTKsta ja nyt sitten mennään tekstploppiin. Eli, tota, mä katson, jos mä löytäisin tästä nopeasti tekstplopin. Joo, tää tää tää, olla tää, tää pääsivu tästä. Pääsee sitten joka paikkaan. Eli eli, eli, eli tota, tämä on tällainen NLTK päälle kirjoitettu ö, kirjasto Pyyttonilla, ja tota, tässä on paljon samoja toimintoja kuin NLTKssa, mutta ei tarvitse mennä ihan niin alhaiselle tasolle, että jotkut, jotkut, jutut on helpompia täällä, ja, tota, ja, ja sitten täällä on paljon, paljon tota, semmoisia lisäominaisuuksia, joita ei, ei tota NLTKssa ole, eli, tota, ö, siinä onnistuu lähes kaikki, mitä, mitkä, nlt niin kuin NLTKssa, ja sitten tota, sit siinä on vielä lisää hommia. Ja mä puhun nyt tosi, tosi tota, ö, pintapuolisesti tästä, koska tästä saa tosiaan kokonaisen, kokonaisen tota, videosarjan näistä jutuista, mutta yritetään pitää tämä nyt jossain puolen tunnin paikkeella. En lupaa mitään, mutta toivotaan, että sen yli ei mentäisi. Ja, tota, ja katsotaan näitä, näitä, tärkeimpiä juttuja, mitä tässä on. Ja, tota, Ja, ja tota, nyt ensimmäinen homma, mikä jos, jos ei ole tätä tekstploppia, niin tota, on asentaa se tonne koneelle ja se menee tuolla pip install. Ää, textploppi toi U on joku, se on update varmaankin, että se updatea, jos, jos, se, jos se on installoitu, tai siis asennettu jo, mutta se, se updatea sen. Näin, näin äkkiseltään tuli vaan, en ole ihan varma, mutta käsittääkseni toi on update. Ja tota, sitten tässä on tämä toinen, toinen rivi, niin tämä, tämä asentaa periaatteessa noin nltk, ne, ne tota paketit, mitä me asetettiin silloin viime kerralla, niin nämä, tota, nämä menee samalla komennolla, eli se asentaa tuon korpuksen tuolta, joka on sinä nltk, eli se käyttää nltk-korpusta tässä toimijakseen. Ja, tota ja, ja sitten... Oikeastaan niin siirrytään tuohon koodiin, ei tässä nyt kannata niin kuin kauheasti selittää teoriaa kokeilemalla tämän, tämän oppii. Mä oon tähän tehnyt jo valmiiksi tämän koodin, että mä otan vaan täältä, täältä niin kuin aina rivi, riviltä tuon tota kommentin pois ja katsotaan, mitä tapahtuu. Tota, Eli elikkä, elikkä kun me aletaan käyttää tuota tekstploppia niin yksinkertaisimmillaan, niin se menee noin, että... Et tota, from tuolta tekstplopista, niin importataan tuommoinen isolla kirjoitettu tekstploppi. Ja sitten mä määrittelen sinne tekstiä, se on sama, samaa tekstiä, mikä oli siinä viime kerralla, ja nyt mä muuten muistan, mistä mä ton tekstin silloin otin, se on täällä, se on tämä teksti, tässä tekstplopi esimerkissä. Ja tota, ja ja. Sitten mä luon sinne tuollaisen tekstplop-olion, äh, eli tämä on luokka, ja tota, ja, ja, annan sille niin argumenteiksi ton, ton, tekstin. Ja, tota, ja nyt, nyt, se on niin kuin siellä olemassa tuommoisena plop oliona Ja tota, kaikkein ensimmäisenä, niin, niin tota, mä en ole muuten tätä koskaan näyttänyt, mutta tota, nyt kun on vähän vieraampi kirjasto mullekin, niin mä rupesin koittaa tätä, että, että, tällä me pystytään niin kuin niin katsoa, mitä toi mitä, toi, mitä, tuolla luokassa on niin kuin sisällä. eli jos mä ajan tän, niin, niin tota, se ää, antaa meille kaikki nämä, mitä, mitä, täällä on sisällä. Ja tota, tästä pystyy niin kuin, sitten vähän katsoa ja tietysti noita dokumentaatioita voi lukea. Eli mun mielestä Texplopissa ei ole niin hyvä, NLTK on se yksi suuri valtti mun mielestä NLTK on se NLTK-puukki, joka on ihan oikeasti niin tosi hyvä, hyvä tuota, kirja. Ja, ja tosi, tosi, hyvä tota, tämmöiseen, siinä selitetään todella selkeästi ne asiat mun mielestä, ja mä oon ainakin siitä oppinut paljon. Mutta tota, kyllä tästäkin löytyy ihan kohtuullisen hyvä dokumentaatio, mä en nyt siihen mene, mutta, mutta tota, Mm, mutta kyllä mä ainakin löysin tuolta netistä kyllä ihan matskua tähän. Kun tätä videota tein, koska tämä ei ole todellakaan mulle mikään tuttu kirjasto. Mä en nyt tällä... Mä en ottaen muutaman kerran käyttää jossain pienissä jutuissa. Mutta tota, yritetään, katsotaan mitä tästä tulee. Ja tota, nyt me voidaan periaatteessa vaikka ensimmäisenä... Mä otan nyt noin pois tuosta, ettei ne tulostu tuohon turhaan, mutta sitten me voidaan tulostaa se luokan että mitä siellä, tai, tai, oikeastaan se teksti, että nyt se tulostaa sen meille sen tekstin tuo. Ja tota, sitten jos me halutaan tehdä niin sanottu word tokenizer, eli, eli, me halutaan sieltä niin sana kerrallaan ottaa, ottaa tota tavaraa tai katsoa mitä ne sanat on, niin me käytetään tuollaista words, eli sanat, niin se antaa meille ne sanat tuolta niin kuin listaan tuosta pilkulla erotettuna. Ja sitten jos me halutaan saada, saada tota, ne lauseet sieltä, niin tota, me käytetään tuollaista ploppiste ja tota, nyt kun meillä on sitten tällainen pitkä lause tässä näin, niin, ja tämä rivittää tämän nyt vähän ehkä ää, kummallisesti. Tässä on nyt pientä ongelmaa, olisi pitänyt ottaa sittenkin pienempi tai lyhyempi teksti, mutta jos nyt niin uh, flash to contact tuo, tuossa on, eli, tuolla, joo, eli kyllä se se, koska se laittaa sen, tuota, joo, se laittaa ton Ö, lauseen näköjä tai tuon virkkeen tuommoiseen kuin, tota, niinkuin sulkujen sisälle sulku joo elikkä tota, elikkä sentiment niin se ei ku senten sentense elikkä virke tai lause niin se alkaa tuommoisella merkillä ja loppuu lop, ja se loppuu tota, tuommoisen ja sitten alkaa uusi se kertoo, että siitä alkaa uusi virke ja, tota, ja sitten noin. Ja sittenhän me varmaan äh, voidaan katsoa myös sillä lailla, että ja miksi ei Eli Eli tota me voidaan, voidaan, voidaan tota, katsotaan nyt, että meneekö, meneekö tämä niin kuin mä ajattelisin. Eli len ja sitten sulkujen sisälle toi plop, piste vaikka sentime, sentimen, ei kun se on toi sentens, tietysti. Menee sentiment ja, virkkeet, niin menee sekas. Eli tämän pitäisi nyt tulostaa varmaan kaksi sieltä. Joo, kyllä se toimii niin kuin mä ajattelin. Joo, Eli noin. Koska se, se ottaa ne listaan, niin totta kai se sen listan pituuden sieltä antaa niinku kuin Pythonissa. Normaalisti siinä ei ole mitään. Ja tota, sitten me voidaan niinku laittaa noita, noita tota, takeja. Eli siis me voidaan ta takittaa toi teksti. Eli mä ottaa nyt, tota, ottaisinko mä mä voisin ottaa itse asiassa kaikki noi pois tosta nyt, ettei ne sekoita tossa. Ja otan tuo vielä. Niin, nyt meillä on niin me takitetaan se ensiksi tuolla tavallisella takilla ja postakilla. Mä en itse asiassa tiedä, että mitä, mitä eroa näillä on. Että jos joku tietää, niin voi mulle lähettää vaikka viestin, koska jos mä niin teen tämän, niin, niin tota, se tekee täysin, täysin samana ainakin äkkiseltään kattoen. Elikkä se, se niin on ne samat, samat postatakit, mitkä oli tuolla NLTK puolella. Näyttäisi ainakin nää äkkiseltään Mutta sen pystytään niinku sillä, sillä että tota, et, et, mikä on niin tota, tärkeitä, tärkeitä tota, tai siis niin, että jos me esimerkiksi ollaan kiinnostuneita, koska yleensä me ollaan tekstistä kiinnostuneita substantiiveista, jossain seentimetanalyysissä adjektiiveista, että minkälaisia adjektiiveja siellä on, niin tällä me voidaan niinku onkia siitä tekstistä ne esimerkiksi substantiivit pois, tai siis substantiivit, me saadaan siitä niinku jonkinnäköinen semmoinen tota, vaikka nyt joku summary tekstistä, semmoinen referaatti. Niin, niin tällä, tällä, me pystytään niin nopeammin kattoon se läpi. Ja tota, ja sitten tota, mm, sit, sit mä vielä näytän tuosta, tosta, mikä mä oon tätä nyt käyttänyt joskus, niin, niin sentiment-analyysiin. Eli mulla on täällä kaksi tämmöistä pientä, pientä tekstiä. Nämä on niin kuin tarkoitettuja, että nämä olisi jotain Twitterin tyyppisiä viestejä jossain niin elokuva-arvioissa. Ja, tota, ja, ja sitten ö, ö, ja yritetään katsoa nyt, että mitä se niin antaa sieltä. Ja tota, eli mulla on tuolla kaksi tuommoista, eli toi sentiment positiivinen ja po sentiment negatiivinen. Mä tein nyt eri muuttujiin, ne olisi voinut olla ihan samakin muuttuja, mutta, mutta tota, mä ajattelin, että se olisi, ja tuo tulostaa ton Hmm. joo, joo, Eli mä käytän tollasta, eli tota toi on niinku toi on toi olio, ja sitten sillä on sellainen tota muuttuja siellä kuin sentiment ja se tulostaa sitten sen sentimentin ja sitten mä voin tehdä vielä tämän tota ö, tähän näin ja katsotaan, mitä, mitä, mitä se antaa. Ja... Eli tossa, tossa on nyt, niin kuin, se antaa kaksi asiaa toi sentimentti, se antaa tuon polarityn, eli sen, että onko se negatiivinen vai positiivinen, ja sitten se antaa niinku tuon subjek, subjektiivisuuden, eli että onko se objektiivinen, onko se siis jonkun ihmisen mielipide, näin mä ainakin sen olen käsittänyt, että, se antaa sen, että onko se joku mielipide vai onko se niin kuin objektiivista, jotain tieteellistä, esimerkiksi jotain tieteellistä tutkimusdataa, toi teksti. se pyrkii tekemään semmoisia arvioita siitä. Niin tota, niin silloin kun tämä on positiivinen, se saa niin kuin arvoja ykkösen ja miinus ykkösen välillä. Näihin asioihin mutta tullaan palaamaan. Että joku funktio tai joku tämmöinen saa arvioita ykkösen ja miinus ykkösen välillä, niin oikeastaan jo seuraavassa videossa tullaan puhumaan paljon, mutta puhutaan sitten seuraavalla kerralla, mutta tota, ää, ää, niin tota, mutta silloin, jos se on niin kuin, positiivinen, niin se on niin kuin, tässä tapauksessa, niin tämä on, on positiivinen teksti, ja tämähän nyt on niin kuin, positiivinen arvio, se on viisi tähteä, ja, ja tota, että tämä elokuva on mahtava, ja tota, tämä Toinen teksti on taas sitten negatiivinen teksti ja, tota, ja, ja mitä lähempänä ykköstä tämä, jotta se saa niin kuin miinuksen ja mitä lähempänä ykköstä tämä on, niin sitä, sitä tota varmempi se siitä on. Eli tämä on tavallaan tämä, tämä luku on se todennäköisyys, millä, se, millä tämä malli niin kuin arvioi sitä tekstiä, että, että tässä tapauksessa niin se on sataprosenttisen varma, että tämä on positiivinen teksti ja tämä on negatiivinen teksti. Ja sitten tosiaan tämä tota, subjektiivisuus on, on tota, olipa vaikea sana, niin tota, kertoo siitä, että onko se jonkun ihmisen mielipide. ton tämän toisen lauseen se, niin se on sataprosenttisen varma siitä, että tämä on jonkun ihmisen mielipide. toisessa, niin sillä on pikkusen, vaikeaa, mutta 75 prosenttia sanoo, että tämä on mahdollisesti tota, niin kuin, jonkun mielipide. Eli se, on, et se ei ole niinku tieteellistä tekstiä. Ja tota, mä oon tätä käyttänyt joskus. Ja, ja me voidaan esimerkiksi tällä, tällä tota, katsoa jotain Twitter-viestejä ja arvioida niitä tällä lailla, että onko ne, jonkun, onko ne tosiaan niin, onko ne mielipiteitä ja onko ne positiivisia tai negatiivisia vai onko ne tiede, tiede siis joku, että niissä ei ole mielipidettä, vaan ne on niinku faktaa. Että se pyrkii tällä lailla arvioimaan, eihän tämäkään nyt tietenkään pommi, pommi varma ole. Ja tota, sitten yksi asia, täällä on paljon varmaan muitakin, varmaan jää todella paljon mainitsematta, mutta yksi asia, mikä mua niin henkilökohtaisesti kiinnostaa, että toimiiko tämä, mä en ole koskaan koittanut, niin on tämä translate, eli siis kääntö. Ja tota, koitetaan sitä, mutta ihan tässä livenä nyt. Eli jos mä vaikka otan ton, ton, tota, mm, ton sent koska se on, he, se on tota, eli se on lyhyempi teksti, niin siellähän on nyt se, siellähän on nyt tämä teksti tuolla sent ploppissa, koska mä käytän nyt samaa, samaa, muuttujaa, niin se vaihtaa sen tossa, tossa, tossa kohdassa sillä on toi, toi tota, Tämä ekateksti on tuolla muuttujessa sisällä ja tuossa se vaihtaa sen, että se on, toi, toi on nyt tällä hetkellä tuo kakkoslauset tuo. Ja tota. Ja jaa, miten se nyt. Mä tulostan sen suoraan sen. Eli print ja sitten translate. Ja ja tota. Miten tätä nyt sitten käy? Eli mun pitää antaa sinne nyt se kieli, mikä, mitä mä käytän. Mä katon vielä tuosta. Eli elikkä tuu, eli mi, miksi käännetään? Ja, äh, en ole koskaan käyttänyt. Katsotaan. Ei kun tuohon pitää laittaa on merkki. Ymmärtäsköhän tämä Suome. Koitetaan. Ja tonne vielä sulku nyt ollaan sitten niin sillä lailla kartoittamattomilla vesillä, että en ole ikinä tätä koittanut. Tämä on ensimmäinen kerta. Katsotaan, mitä se tekee. Elokuva oli kauhean, en pitänyt siitä yksi tähti. Jukolauta, sehän toimii ihan oikeasti. Ainakin näin yksinkertaisella tekstillä. Tämä, on, tämä on muuten oikeasti, niin tämä ei olekaan sitten niin kuin ihan, tätä kannattaisi eikä opetella käyttämään tätä. Mä oon aina jotenkin unohtanut niin kuin ohittanut tai ja mennyt suoraan tuohon. Ei, nyt mä painon väärään nappia. Kato, ei, mulla oli tarkoitus niin kuin kopioida toi teksti tosta kokonaan, ettei mun tarvitse kirjoittaa sitä, mutta niin kuin tässä kun kikkailee, niin tota... Elikkä mä tulostan se vaikka tuohon, niin katsotaan se toinen, se ensimmäinen teksti, silloin kun sillä on vielä tossa, tossa tota toi, tossa on se ensimmäinen teksti, eli tossa, niin toi, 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 teksti. Katsotaan miten se kääntää sen, että oliko se vaan vahinko toi. Elikkä, tämä elokuva oli hienoa viisitähtä. No, pikkusen huono Suomi, mutta kyllä tuosta niin kuin sillä lailla selvän saa, että, että pystyy niin kuin, ainakin, niin kuin, jos meidän pitää niin kuin analysoida tekstiä ja me halutaan, halutaan muuttaa se joku ihan vieras kieli, mun pitää mutta oikeasti tutkia, tuota, että mitä kieliä siellä on ja miten me pystyttäisiin onkohan se, tota, jos mä kirjoitan tälle nyt esimerkiksi suomen kieltä, niin pystyykö se, tota, se niinku, muuttamaan sen, sen tota, englanniksi? Toimiskohan se niin? mä koitan, tota, katsotaan mitä toi kello juoksee tuolla. No se on nyt vajaa 20 minuuttia. Mä, mä, taidan, muut, mä taidan koittaa näitä, tota, niin kuin, ö, tässä. Ja mä kerron sitten seuraavassa videossa, seuraava videon alussa, että miten kävi. Mä yritän antaa tälle suomenkielistä tekstiä ja muuttaa sen niin kuin englanniksi. Katotaan, että mitä se tekee. Mutta sittenhän mä voin esimerkiksi muuttaa sen, niin kuin, jos tuossa oli se espanja, niin, niin tota. Kun mä ajattelin, että se varmaan niin jossain toimii niin näillä isoilla kielillä, mutta mä en ikinä uskonut, että se toimii suomella. Joo, kyllä mä niinku. Öö, joo. Sen verran en, öö, Espanjaa osaan, että. että kyllä se. Kyllä se ihan kohtuullisesti on kääntää. Joo. Joo, aika hyvä kirjasto. Pitää ruveta ihan oikeasti katsoa itsekin vähän paremmin tätä, mutta, tota, mutta, jatketaan ensi kerralla, niin mennään tuohon, mm, tota, onko se nyt lokari, lokaritminen regressi, ei kun lokastinen, Eli katsotaan, seuraavalla kerralla mennään sitten uuteen, uuteen tota, ä, algoritmiin. Mennään log, logistiseen regressioon ja katsotaan, mitä, mitä se. Ja tota, niin kuin mä sanoin, että silloin ruvetaan sitten katsoa näitä sellaista funktiota, joka kulkee tuossa niin ykkösen ja miinus ykkösen välillä ja, ja se saa niitä arvoja siitä. Eli tota, siihen. Seuraavalla kerralla ja, tota, ja lähettäkää kommenttia ja, ja tota, painakaa like-nappia ja tykätkää kanavasta ja kysymyksiä tosiaan voi lähettää. Ja, ja, tota, Tämä koodi löytyy GitHubista ja, te, ja kokeilkaa, kokeilkaa tota, tätä. tätä näitten, tämän ja NLTK-videon tarkoitus oli muutenkin niin kuin, tota, esitellä vähän, että tällaisia on olemassa niille, jotka ei... Ja tota, mun mielestä nämä kuitenkin kuuluu tähän, koska nämä on molemmat on niin, niin, sanotusti tekoälykirjastoja tai koneoppimiskirjastoja. Puhun, tota, tekoälystä puhuminen näissä jutuissa, nämä on kuitenkin sen verran yksinkertaisia algoritmeja, että se on vähän niin kuin puhua, puhua tota, jos puhutaan suomalaisesta pikajuoksijasta, joka on maailman huipulla. <lopit> Et siinä, siinä, on pieni, pieni matka vielä niin kuin varsinaiseen tekoälyyn, mutta nämä on enemmän sen koneoppimista. No niin, eli tota, me jatketaan seuraavalla kerralla ja, ja, tota, ja siihen asti niin, niin tota, pitäkää hyvää elämää. Joo, moi.